Korpi Forest ja Tauko Torstai tästä, tervehdys. Sellaista asiaa tänään pohtinut, kun ajatukset ja miten ne vaikuttaa tähän meidän kuormitukseen tai palautumiseen. Ja sellaisesta näkökulmasta, että me herkästi annetaan esimerkiksi nyt säiden vaikuttaa meidän niin kuin tunteisiin. Ja jos mä ajatellaan, eilen tuli niin hitosti lunta tähän kevääseen ja se mahdollisesti aiheutti sitten niin kuin negatiivisia tunteita ja ajatuksia. Ja sitten taas, jos ajatellaan tänään, täällä on paistanut aurinko, niin mahdollisesti sitten näitä ajatuksia liittyen positiivisiin tunteisiin. Niin kuitenkin se eilinen sää ja tänäinen sää on vain niin kuin tila. Se on sää. Siinä itsessään on niin kuin niitä tunteita sen enempää. Eli sä itse valitset tämän sun ajatuksien avulla valitset tämän tunnetilan. Ja sama meillä niin kuin työssä. Me voidaan paljon vaikuttaa sillä tietoisella ajattelulla siihen, että miten me koetaan tietynlaiset hetket tai asiat tai tapahtumat. Niin on hyvä pysähtyä niin kuin miettimään, että millä ajatuksella mä mahdollisesti ohjaan itseäni sen työpäivän aikana, koska sillä voi olla iso merkitys siihen, että mikä sun vireystaso esimerkiksi on. Tämmöisillä tänään. Tauko Torstai kiittää. Moikka!